Maltillisesti, maltillisesti, tuttu kaava. Lukon hyökkäyspelin rakenteessa jatkuu. Koivistoinen. Joo, kyllä noi kierrättää tuolta yhtä kahta äijää. Tuolta, jos tuonne tulee vaan kaksi, niin kyllä nämä pystyy kiekottelemaan sen pihalle. Tuolla on niin hyvät rakenteet tuolla omalla alueella. Koivistoinen Skalickille, jäähyö tulossa, mutta ei tarvitse! Pavol Skalicky 3-1, alkaako olla lauantai-illan ratkaisua näkyvissä? 16.07 pelattu, 3-1 Pavol Skalicky. Siinä oli klassinen esimerkki tästä Virran Pekan niin sanotusta gameplanista, kun tuolla on 1-2 karvaajaa vaan tuolla hyökkää niin kuin Lukon puolustusalueella, niin toi kiekoteltiin. Siellä oli 3-4 äijää koko aika vapaana ja nämä laiturit hakee keskialueelle sitten kauhean vauhdin. Ja kun vauhtieroon kun tullaan, niin ei noi pakit voi oikein mitään. No kun stokkaa ovet pyörimässä siinä. Kauden 10. maali, 22. tehopiste 25-vuotiaalle Slovakki hyökkääjälle. Joka kaksi edelliskautta on pelannut Mladá Boleslavin joukkueessa Tšekin liigaa. Päättäminen hyvä, mutta meikäläisen silmää oli erittäin hyvää niin kiekkokontrolli pelaamista tuolla omalla. No sehän oli oikeastaan, se oli varmaan oikeastaan sellainen oppikirja esimerkki. No.